The first 7 seconds. 7 seconds to know if you love it or you hate it. 7 seconds of impulse, of prejudice. 7 freaking irrational seconds. I don't want to try to convince you. 7 seconds is enough. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cupra Formentor, e-hybrid. Rakkaat katsojat, tervetuloa tänne Tampereelle, Linnakallioon, FPT numero 2. Ja nyt on seuraavaksi vuorossa naisten finaalia. Täällä on tosiaan studiossa minä, Ilkka Fali ja Samu Haber Jyväskylästä. Ei sentä. Ei kun Mikko Pajunen, joo. Tervehdys kaikille. Ja tosiaan tänään vielä jäljellä huikeita matseja nähty on ja jäljellä on vielä naisten finaali, jossa on vastakkain Saana Saarteinen, Ella Sillanpää ja heitä vastaan tulee Tanskasta Julia Isabella Viese ja Martina Minette. Ja sen jälkeen nähdään vielä miesten finaali ja siellä on tosiaan kotikatsomon ylpeydet. Tamperelaiset Pyry Hyrkkönen, Saska Huttunen kohtaa äsken välierässä nähdyt puolalaiskaksikon Maziev Naduk ja Gabriel Bilinski. Mitä Mikko ajatuksia naisten finaalista? No joo, tuossa eilen katsottiin, kun Minetti ja Viise pelasi, niin varmasti ajatuksena ainakin itsellä, että lähtevät kovasti haastajina tuossa haastamaan peliä, mutta näyttivät kyllä ihan hyvää peliä, että varmasti tulee haastetta siinä ja eilen Ella Annika, tai Annika oli haastamassa siellä Saanaa ja Ellaa, niin siellä varmasti on tilanteita, että pystytään haastamaan näitä meidän ykköstykkejä, mutta katsotaan, miten peli etenee ja otetaan heitä haastattelu. Joo, täällä onkin meidän Suomen ykköspari, Saana Saarteinen ja Ella Sillanpää. Miten teidän turnaus on edennyt tähän pisteeseen? Ihan hyvin. Eka peli meni tosi sillain hyvällä pelillä aika selkeästi. Meillä kulki kaikki omat tekemiset siinä, niin se tuntui tosi hyvältä. Tokassa oli kolmannen erän tavallaan vääntö, mutta tuntui kyllä peli ihan sillain, mitä mä sanoisin, suht hyvältä. Välillä vähän ailahtelevaa. Vastustaja veti tosi hyvän tokan erän. Meinattiin nousta 5-0. 5-0, mutta ei ihan päästy sitten siihen 5-5 tilanteeseen. Niin se oli tosiaan 5-0 ja sitten nousitte 5-4 ja teillä oli kultainen pinna siinä. Oli, mä tein palautusvirheen. Hölmö valinta. No mutta siitä ilmeisesti suivainnutte sitten. Kolmas erä oli 6-0 teille. Joo, kyllä me sitten skarpattiin. Mites muuten? Onko teillä tätä FPT:n ulkopuolista elämää? Oletteko te sopinut ulkomaan turnauksia? Maaotteluita on varmaan tai tulossa. Onko teillä EM-kisat seuraavat vai MM-kisat? EM-kisat on Italiassa heinäkuun lopussa. Okei, onko muuten? Oletteko te lähdössä? Nyt miehet on ollut menesty. Oliko ne Latviassa? Sai Max Jöbel finaalipaikan, niin eikö teidän pitäisi käydä nyt tekemään samaa naisten turnauksessa? Kyllä, pitäisi varmaan. Täytyy katsoa kalenteria, että jos saataisiin johonkin väliin mahtuun tuommoinen ulkomaan kisakin, niin olisi se kyllä ihan kivaa vaihtelua. Seurasitteko muuten sitä Maxin menestystarinaa siellä striimien kautta? Ainakin meidän tuolla Turun päässä, niin siellä oli kauhea pöhinä noissa WhatsApp-ryhmissä ja oltiin niinku ylpeitä siitä. Ja mites te? Ihan somen kautta näin kyllä niinku klippejä ja tuloksia, mutta en sit liveä en kattonut. Mä en tiedä, katoiko sä? Joo, mäkin näin mun mielestä klippejä, sellaisia yksittäisiä pisteitä, missä vedettiin jotain hyviä lyöntiä, ainakin Maxin jotain hienoja suorituksia tuli siellä, niin niitä mä näin, mutta en myöskään seurannut live-striimiä, että varmaan oli jotain muuta meneillä sitten. Nopeasti vastustajatta. Ilmeisesti teille tuttu tämä tanskalainen Viese. Olette pelannut heitä vastaan, tai häntä vastaan? Joo, EM-kisoissa viime vuonna. Ei kun MM-kisoissa. Ei kun EM, Fepan EM siellä joukkuepeleissä pelattiin Tanskaa vastaan. Minkä tyyppinen pelaaja hän on? Iskee kovaa, liikkuu ihan hyvin ja mitäs, onko sulla mitään muistikuvia? Joo, en ihan hirveästi muista, mutta joo, mä muistan kanssa, että iskee semikovaa ja sillä on kaksi eri sellaista tiettyä iskua, jos muistetaan oikein. Mm. Ei nyt paljasteta niitä tähän, mutta ja sillä on perus niin kuin solidi joka lyönti, sanotaan näin. Niin, ja tää on nyt semmoinen revanssipaikka. Mä muistan, kun sä palasit äitiyslomalta ensimmäistä kertaa kentälle, ja oliko se Kuopiossa? Joo. Niin, ja silloin on teidän edellinen tappio varmaan Suomen kentillä naisparille, ja silloin oli Martina Minetillä ulkomaalainen pari, ja nyt hänellä on taas, niin onko tämä niinku revanssin paikka?
No joo, onhan Martinalla ollut useamminkin niitä niin ulkomaalaisia jep. pareja sen jälkeenkin, mutta joo, on se aina hauska päästä pelaamaan muitakin kuin suomalaisia vastaan näissä FPT-kisoissa. Mut tsemppiä finaaliin, katsotaan miten nyt käy. Joo, kiitos. Kiitti paljon. Joo, tosiaan näissä EM-kisoissa, kun he kohtas Julia ja Isabella Viesen, niin he tanskalaiset voitti silloin. Sitä joo. revanssilla tarkoitti. Kyllä. Martina Minetti, Julia Viesen. Yes. Welcome to Finland. Thank you. Thank you. How has been tournament so far for you guys? Good. Pretty good. Pretty yeah. good, yeah. I had kind of no expectations as I didn't know the Finnish players that well. I knew you and of course Elan Sana. But I think it has been quite well. So is it the plan that you are going to play together now? Other tournaments also, or is it like this once in a lifetime experience, or do you have a plans for the future? Well, it's already the second time, so it cannot be the once in a lifetime, but yeah, we're planning to play more. Well, if it's fitting the Danish calendar as well, I'm playing with a Danish partner at home as well, so I need to plan it a little bit. Do you have the same kind of tournament going on? Yeah, we do. Okay, so good luck for the tournament. We are excited to see like that you are going to challenge them, because they have been number ones. Last time you beat there in Kuopio, I was talking. Yes. So today is the second time? Yes, hopefully. That's what we're aiming for. Okay, good luck for the Thank for you. The match. Thank you so much. No, mitä sä kehon kielestä pystyit lukemaan? No ei, tietysti haastaja-asemassa ja haluavat tietysti voittoa kovasti. Et kyllähän tässä on semmoinen, että joku yksi pari on pitänyt valtaa pitkään, niin kyllähän silloin muilla tulee se, että hei, että me halutaan voittaa. Ja tämmöinen tulee se tilaisuus, että pääsee tähän peliin, niin silloinhan se on annettava kaikkeensa, että se voitto voidaan saada. Joo, ja tosiaan eilen oli hieno nähdä siinä välierämatsissa, että kyllä heitäkin pystyy horjuttamaan Saarteinen Sillanpää kaksikko. Että tosiaan Lisana ja Annika Sillanpää, niin 5-0 johtivat toista erää. Toki meinas lipsähtää, mutta hoitivat vielä kuitenkin 6-4 sen erään, mutta sitten taas kolmas erä oli perinteinen heiltä Saarteinen Sillanpää. 6-0, ei siinä jäänyt taas sitten ei siinä, seliteltävää. Ei siinä ei ollut paljon, mutta siinäkin oli, niin kuin sanoin tuossa, että se yksi syötön palautus siinä, että olisi voinut jo päästä siellä toisessa taistelemaan, mutta sitten näyttivät kaapin paikka, että missä se peli menee, mutta ei siinäkään, että ei voinut sanoa, että he teki niin kuin hölmöjä virheitä siinä, vaan kyllä vastustaja haastoi hyvin heitä. Joo, kyllä se pystytään, että hyvällä pelillä pystytään haastamaan ketä tahansa, niin sitä kautta se, että kyllä tuossa näiden Viisen ja Minetin, niin ei muuta kuin lähteä rohkeita peliä ja haastamaan tosissaan, niin tästä voidaan saada. Meillä on kaksi loistavaa peliä tässä alla. Junnut pelas äsken toi miesten välierä, niin odotan tästä vielä, että tämä noususuuntaisesti menee kohti miesten finaalia ja saadaan siellä vielä huikeampi peli. Joo, ja siellä tullaan saamaan varmaan kotiyleisön vankkumaton tuki. Totta kai, siellä on Pyry ja Saska pelaamassa, niin varmasti tulee kannustusta. Mutta on mielenkiintoista nähdä, miten Minetti Viese pystyy haastamaan tosiaan Sillanpää Saarteisen. Ja sitten mennäänkin pelaajaesittelyihin. Ja B-ruudussa tämän dynastian toinen osapuoli, aidasta se
Sieltä on saatu kaikki pelaajat jo kentillä. Can we take another hole of that? Well, if the ball go through in that metal fence, it's okay. You should play. It's not stopping. And if we go to the third set, then we change the balls. And you can play outside also. Something to ask? No. No? You are charging your game by yourself. If there is something argument, then I can, and then we are discussing what we are going to do. Is it okay? Yes. All right. Black, white? Black. You choose black. White. We serve. We serve. Yes. All right. 5 minutes. Yes. Yeah. Ja Nysä Nyssönen on siellä suorittanut arvonnan. Ja Ela Sillanpää, Saana Sarteinen sai valita ja ottivat syötöllä aloituksen. Siinä tosiaan esitellään Saana Sarteinen, Suomen ranking ykkönen. Edustaa padelvestiä ja Ella Sillanpää, Suomen ranking kakkonen. Ja edustaa myös padelvestiä ja käytännössä ovat pelanneet parina jokaisen mahdollisen turnauksen, että Ella oli muutaman kuukauden äitiyslomalla ja sen jälkeen he palasivat yhteen, että siinä välissä itse asiassa Martina Minetti ja Saana Sarteinen ainakin pelasi jonkun turnauksen yhdessä. Mitäs ajatuksia sulla on? Kuinka paljon olet ehtinyt seuraamaan naisten pelejä? Täytyy sanoa, että naisten pelejä on tullut vähemmän katsottua kuin miesten, mutta kyllä näiden meidän ykköspelaajien pelejä on nähnyt, tai yllätys, että se on ollut yleensä se finaali, mitä on katsonut, niin sitten ne on ollut siellä pelaamassa. Mutta tässä oli mielenkiintoinen pointti, jos vielä palaa tuohon haastattelussa, kun olit kysyit Viiseltä ja Minetiltä, että minkälaisia jatkosuunnitelmia, niin siellä hyvin tuli, että kun Viisellä on kotiseudulla samanlainen kiertue menossa ja sitten täytyy sieltä peliparin kanssa keskustella, että miten pystyy yhdistämään nämä pelit. Mutta miten näet tämän, että pelaakin tämmöisessä kahdessa, että olisiko mahdollista niinku täytenä vaikka pelata tämmöistä sarjaa kahdessa eri maassa? Niin, no sehän on tietysti aikatauluista aika hyvin pitkälle kiinni, mutta sehän ei välttämättä tarvii edes kaikkiin päästä. Että jos menestyy voittaa esimerkiksi kaksi turnausta, niin se todennäköisesti riittää, että pääset sinä FPT-finaaliturnaukseen. Että varmaan he ainakin yrittävät pelata riittävästi, että Martina ja Viise, jos ne voittaa kaksi turnausta, niin ehkä ne eikö pelaa kaikkia. Eli silloin se riittää siihen finaaliturnaukseen ja tosiaan, mutta varmaan menee hyvin pitkälle, että miten siellä Tanskassa ne turnaukset menee, niin voisin kuvitella, että se on se prioriteetti ykkönen, mutta toki mielellään varmaan, jos täältä tulee menestystä, tai nyt on jo tullut, mutta jos tulee vielä voitto, niin sen jälkeen helpompi tulla uudestaankin. Kyllä, ja kyllähän tämä mielenkiintoa tuo, kun tulee myös ulkomaisia pelaajia myös naisten puolella, ettei pelkästään miesten puolella tänne pelaamaan. Joo, mä just mietin, että onko koskaan ollut täysin ulkomaalaista paria naisten puolella. En muista ainakaan. Joo, ei tuu kanssa mieleen. Että kyllä se haastetta antaa myöskin sitten Suomeen, että taso pitää kehittyä koko ajan. Ja varsinkin tuossa sitten justiin Ella ja Saana lupasivat kalenteria katsoa, että miten tuonne ulkomaisiin kisoihin sitten pääsevät lähtemään. Kyllä. Martina Minetti, hän on tosiaan käynytkin ulkomailla pelaamassa ja varmaan haluaa pelata enemmän ja enemmän siellä. Pääsee kehittymään.
Ja tosiaan jokainen padeliharrastaja, tai jokaisen pitäisi ladata tämmöinen appi padel.fi, koska sieltä löytyy kaikki tarvittava tieto, mitä löytyy pelaamiseen, harrastamiseen, lisensseistä. Kilpailukalenterit löytyy sieltä ja muutenkin paljon padeluutisia, niin ladatkaahan kaikki tämä padel.fi. Nysä Nyyssoni huuteli, että minuutti lämmittelyä jäljellä ja sitten päästetään finaalistit irti. Mä oon nyt unohtanut nämä veikkaukset. Nyt pitää palata taas, kun edellisessä ei taidettu veikkailla mitään. Niin mitäs nyt oot mieltä? No kyllä mä tietysti pelin kannalta toivoisin, että Minetti ja Viise pystyisi haastamaan, mutta kyllä tässä kohtaa veikkauksen pistäisin tuonne puhtaasti kotimaisten puolelle, että Ella ja Saana tämän hoitaa. No, mä oon sitten vastarannan kiiskiä. Mä veikkaan toista. Mutta tää on todella mielenkiintoinen kyllä. Kyllä, odotan tiukkaa peliä. Et selkeästi. Me nähdäänkin ensimmäistä kertaa valmentajakentällä, kun Emeli Jokinen on tosiaan Julia Viisen ja Martina Minetin apuna tässä. Joo, siellä justiin antavat neuvon. Toivottavasti ei nähdä valmentajaa kuitenkaan kentän puolella. Että malttaa Emeli pysyä tuossa. Hän on kyllä hyvin intohimoinen valmentaja, mutta en ole nähnyt koskaan, että hän olisi kentälle asti mennyt kesken peliin, mutta hyvin lähelle sitä saattaa päätyä. Joo, kyllä. Mutta varmasti aktiivisesti käy ohjeistamassa ja pelin aikana. Varmaan analysoi peliä, että miten siellä peli etenee, niin antamassa sitten vinkkejä. Joo, ja hän pitää kyllä kovaa statistiikkaa. Eilen kävi vähän kyselemässä itse asiassa tästä Julia Viisen taustoista, niin hän samaan aikaan, heillä oli peli menossa siinä, niin just hän ehti mulle vastaan, mutta sen takia yksi pallo, niin hän unohti merkata, että miten se päättyi. Siitä isot pahoittelut nyt näin jälkikäteen Emelille. Että. No toivottavasti valmistautuminen ei ole nyt jäänyt siitä ainakaan. Mieti, jos se jäi sitä pinnasta kiinni. Joo, toivotaan, että ei ole nyt siitä jäänyt kiinni. Mutta meillä on alkamassa naisten finaalia. Jos edeltävien pelien mukaan mennään, niin ei olla ihan tavanomaista peliä näkemässä. Toivotaan, että saadaan. Joo, kyllä on ollut viihdyttäviä pelejä ja aaltoiluja. Eiköhän me tästäkin kolme eräinen saada. Sanna Saarteen aloittaa. Hienosti siinä käänti tuommoisen hidastetun tuonne häkkiin ja tällä kertaa suotuisa pomppu ja 15-0. Sieltä naulas lenkkariin. Joo, siinä on ollut selkeä molemmissa palloissa, niin ensiksi painetta Viiselle ja sitten ratkaisu on tullut tuonne Minetin puolelle. Joo. Viisi on hyvin selvinnyt kyllä paineista. Hyvin käänti sinne jalkoihin. Saarteinen lyönni ja 40-0. Hyvä startti heille. Kyllä. Mahtava blokki sinne. On hyvä pallo menossa. Nyt taitaa rävähtää. Ei riitä ehkä. Meni ulos. Meni ulos, ei tultu sieltä. Tuo oli kyllä Viiselle hieno blokki. Siinä kahden rystyvolleita tarjoili Ella Sillanpää, mutta hyvin reagoin. Ja toi tulee Ellalta todella aggressiivisesti eteenpäin.
No joo. Sieltä näytti kyllä sitä aggressiivisuutta sitten Saanakin. Että oli päättäväinen alku. Ja toi on hieno lyönti. Siinä itse asiassa nähtiin Saana Sarteen sieltä kahdenkaan ja rystyvolleen. Tätä harvemmin miesten kentällä näkyy. Kyllä, molemmilta tulee ja sitten vielä siihen perään, että todella aggressiivinen verkolle meno heti sen jälkeen. Et sieltä jos tulee pikkasenkin heikompi, niin siihen pääsee lyömään. Kyllä. Hyvin lyö keskelle. Fiksu lyönti oli kyllä siinä Sarteisella. Kyllä se vaikeita on pisteitä heitä saada. On. Ja tuossa ehkä kaipaisi pikkasen. Minettikin pääsi hyvin ylhäältä lyömään, niin vähän aggressiivisuutta siihen lisää, että ne jää liian helpoiksi tonne. Että samaa mieltä. Nyt oli riittävä paine sieltä. Joo, nyt tuli lasin lähelle vielä. Niin. No niin, nyt oli riittävästi painetta. Toinen virhe sieltä saatiin Sarteisilla. 30-15. Vähän epäpuhdas osuma. Ja sain riittävän korkealle se rystyvolle, niin se ei ole enää niin helppo sen jälkeen. Ei ole. Toi, mitä ylempää joudut lyömään, niin yleensä se tippuu siitä alaspäin. Minetiltä harmittava virhe siihen. Joo, vähän oli semmoinen puolittainen tuo lyönti. Joo, ei lyönyt läpi kunnolla. Kaksi murtapalloa heti. Kyllä nyt on tiukka paikka tässä, että eivät päästäisi heti karkumatkalle. Kyllä viisi pelasi hienosti tuon pallon. Ja siinä vaiheessa kun näki, että nyt tulee Sarteiselta smässi, hän liikkui riittävän jossa eteenpäin ja sai siitä paineen aikaiseksi. Joo, ja kävi tuossa jo pallon aikana yhdessä aikaisemmin, kun tuli tänne kulmaan. Sieltä joutui nostamaan, mutta pääsi sen verran yli, että ei päässyt vielä lyömään sitä, mutta nyt. Terävä rysty oli siinä viisellä ja kyllä sai paineen aikaiseksi sieltä Sarteiselta virhe 1-1. Haasteiden kautta pidettiin syöttö. Joo, siellä vähän haetaan vielä, että miten se kaveri liikkuu, minkälaisia lyöntejä tulee. Uskomaton blokki. Hyvä blokki, eli kyllä.
Hyvää painetta luovat, mutta todella hyvin on puolustanut viisejä minettinoita, eikä ole antanut semmoista liian helppoa toho, mistä kyllä olisi päässyt iskemään. Joo, nyt helpot vireet on vähentynyt, niin rupeaa näyttää hyvältä heidän osalta. Se lipsahti muutaman sentin pitkäksi, tasa 15. Näihin vähän tarkkuutta, että saadaan pysymään kentässä. 30-15. Wow. Ja sisässä. Se oli hieno pallo kyllä. Oli todella ja hyvin käänsi tonne vielä ihan. Joo, se oli pienen marginaalin lyönti, rohkeasti löi linjaa pitkin ja löyti sen raon sieltä. Siinäkin olisi ollut ehkä mahdollisuus ottaa se, mutta taisi katsoa, että meneekö ulos. Siinä hyvin saarteinen painostui sinne viisinen jalkoihin ja lipsahti pitkäksi 40-30. Olipa fiksu oli lyönti siinä minetillä. Hyvä mitta. Ja nyt on murtopaikka. Joo. Toinen kultainen pinna perään. Harmittavaa. Siitä syötön pito. 2-1 saarteinen sillanpää. Selkeästi on nyt tasasta peliä mennään. Vähän tunnustellaan vielä ja haetaan sieltä, mutta ei tällä hetkellä ole kumpikaan niin kuin, tai varsinkaan. Situation. Sun is always here. You can play, but you played this one really good. That's right. And she cannot lob, so you need to step in and be ready to kill the next one. She cannot. It's kind of feeling the game, the first games, but now I feel she cannot more play this. She more cannot comfortable. Play this. Come here, be ready with your forehand. And also, if you get good lob to Sana, you try to come a few times here. She played really well to your feet. Mm-hmm. Maybe you. I should wait here. Like I did second. Yeah. Like take step in, but not. Exactly. She plays this. She stays back, then play this, and stay wait, back. Wait one more ball. Exactly. Yeah, we can take a step in, but we don't have to rush to the net. Really good. Let's go. Yeah. Emeli Jokinen antoi vähän strategisia neuvoja. Kyllä, siellä tuli monta hyvää ohjetta, miten missäkin tilanteessa tulee reagoida. Ja tuota osittain jo vähän nähtiinkin. Ja Marttiina siinä sanoikin, että nyt ensimmäiset keimit on mennyt ohi, niin nyt pystyy vähän enemmän pelin sisällä nyt jo. Joo, ja lisäämään aggressiivisuutta, että verkolle tuloa. Mitä sanot viisen liikkeestä? Aika hyvin haki sieltä selän takaa ja hyvä lyönti vielä. Tai siis sai pallon peliin, mutta olihan tietysti hyvä paikka saarteisella siitä hyökätä.
Siinä oli vähän huono kontaktipallo. Oli vähän myöhässä. 0-30 tilanteessa. Se lipsahti leveäksi. Toi, täytyy sanoa, että viisille liikkuu kyllä todella hyvin. Olipa hieno. Hieno kääntö. Martina Minetti näytti, että kyllähän pärjää hyvin aruudussakin. Joo, sieltä tuli aivan. Jättävä kääntö. Ja ovat nousseet tasoihin. Kyllä laadukasta peliä tällä hetkellä. Oh. Saa tehdä töitä yhden pinnan eteen aika valtavasti. Kyllä, mutta sieltä nyt nousivat 0-30 tilanteesta 40-30 omassa syötössä, mutta hyviä palloja. On. Hienosti käänti sinne sivuhäkkiin Martina Minetti ja hyvä nousu 0-30, 4 pinnaa peräkkäin ja tasan 2-2. Ja tossa fiksu lyönti. Mikä palautus sieltä viisiltä? Rystyltä. Hyvä palautus. Vau, wow, mikä käsi. Siinä antoi Martina Minetti palaa. Jos siellä sanoo tauolla, että nyt alkaa pikkuhiljaa pääsee peliin mukaan, niin nyt viimeistään on siinä. 0-30. Helppo virhe siinä Ella Sillanpäältä ja 4 murtopalloa. Aika monta lyöntiä se piti häkkiä ennen kuin tuli tuommoinen suotuisa pomppu. Ja sitten se tuli sieltä. Hyvää malttia. Sillanpää Saarteinen 2-3. 15-40. Se lipsahti leveäksi. Sieltä murto. Siinä ensimmäinen murto ja Minetti vies 3-2 johtoa.
Hyviä palloja on pelattu todella monta. Ja kyllä mun mielestä on niin kuin Minetin ja Viisen ansio, että he ovat tällä hetkellä johdossa. Että ei ole mitenkään, että toinen olisi tehnyt sen enempää virheitä, vaan siellä on hyvällä pelillä pelattu. Se on aika hyvin. Juuri näin. Se. Niin, jos ne on verkolla. Se yksi ei. Tämä en ainakaan kuulu mitään ääntä. Hyvällä huumorilla ainakin. Kyllä. Mutta joo, siinä ottelun alussa tuli muutamia helppoja virheitä. Varsinkin Minetille, ja nyt ne on saatu pois, niin tältä se sitten näyttää tulostaululla. Kyllä. Ja, mutta nyt tässä heti breikin jälkeen tärkeä syöttövuoro myöskin, että pitkäksi lipsahti se sillanpään nosto, 15-0. Oi, oi. Kato, vielä saa vielä peli. Vielä haettiin. Ei enää. Siinä liukastui. Joo. Mutta mikä haku oli. Joo, kyllä Viisillä hyvä liike, hyvä reagointi siihen. Ja tosta oli Minetiltä hyvä blokki. Nyt lähti palautus. Hyvin harvinainen tämmönen lopivirhe. Ja kun se oli selkeä. Se oli. Taisi yrittää tuommoista fast lopia. Ja. Joo, se oli vähän matalempi kuin yleensä. Niin. 30-15. Ja kyllä siitä Minetti kyllä naulaa hienosti. Tohon kohtaan kun pääsee lyömään. Mutta lopipeli on vähän vaikeuksia. Edelleen oli pitkä ja tämä oli taas lyhyt. 40-15. Se oli riittävän hyvä. Joo, hyvin hallitsivat tämän breikin jälkeen sen oman syöttövuoron. Toki siinä tuli pari loppivirhettä. 2-4. Ei kaikkea viisikään ehde. Hyvin taas haki sieltä. Hyvin oli mukana, mutta taisi pallo pompata vähän kohti siitä, ettei päässyt oikein lyömään mihinkään suuntaan. Joo, luki hiukan lasit väärin siinä. Nyt oli aggressiivinen siinä Ella Sillanpää. Ja keskelle jäivät katsomaan toisiaan, että kumpi ottaa. Se oli hyvin pelattu hänen. 30-0. Nyt taas näyttää hyvältä. Siinä Viisellä helpohko virhe.
Puhdas game Saartinen Sillanpää kaventaa 3-4. Käydään pikku breikillä ja sitten palataan. Neljä kolme tilanteessa palataan naisten finaali eka erään. Julia Viisi syöttää. Hyvin saivat paineen aikaiseksi ja ei ensimmäistä Ellan lyönnistä, mutta sitten Saarteinen naulas. Kyllä nyt on nähtävissä, oli tuossa äskeisessä gameissä, niin selkeästi tuommoista aggressiivisuutta lisää Sillanpää Saarteiselta. Kyllä. Siinä yritti nättiä stopparia. Minetti, mutta nyt se jäi verkkoja 0-30. Joutui väistämään palloa, pomppasi seinästä kauemmas vielä, niin ei päässyt ihan venyttämään. Hyvin kyllä väistön jälkeen oli liikkeessä pallon suuntaan, mutta ei aivan riittänyt. Sieltä kavennus. Viisi puolusti uskomattomasti kyllä niin monta palloa siinä, mutta sitten lopulta tuli sitten seinä vastaan siinä. Saarteinen pääsi tykittää suoraan päin. Joo, ja siinä oli taas todella hyvää liikettä Viiseltä, miten haki tuolta pari kertaa. Lyötiin linjaa ja sieltä lasin kauttakin vielä palautteli. Niin. 15.40 ja nyt on kolme murtopalloa sitten. Ja niin, sieltä tehtiin breikkiä 4-4. 4-4, tiukkaa on peli kyllä. Ei. Nyt on vähän virheitä ilmassa nyt 5 minuuttia parilla. Nyt huono jakso. 5 minuuttia parilla. Siinä Saarteinenkin näytti, miten sitä blokata. Aika läheltä pääsi Viisi tykittää, mutta hyvin reagoi kyllä. Kyllä. Ja hyvin kaivetaan vielä, mutta ei aivan riittänyt. Nyt oli vahva keimi kyllä. Nyt on Saarteinen Sillanpää löytänyt jyvän. Joo, ja selkeästi nopeutui peli pikkasen. Tulee aggressiivisuutta mukaan, niin silloin ei enää riitä tuolta, että sä käyt vaan poimimassa sen pallon, vaan pitää saada laadukkaampaa. Kyllä. Mutta kovaa peliä. But before that it has been really good, I think so. But the last one was also you tried with the forehand volley, it was super good shot, but she just blocked it and it was super fast. That was the moment to play. Yeah, exactly. But that was a good try. Now we saw it's not the best. Just pass them, play slow, take the time, move them around. That's our game.
and concentration. Back to the game. We've been super good. 6 first games. We can do it again. Let's continue. Yeah. Let's go. Back on track. Deep breath. Relax. Exactly. Let's go. Relax, have fun. Enjoy. Takas vaan sinne. Siellä Emeli Jokinen jakoi uskoa. Ja näinhän se oli. Ensimmäiset 6 gameja oli tosi hyviä. Ja nyt tossa oli pieni musta jakso, mutta oma syöttövuoro ja tästä pito 5-5. Kyllä. Ja siinä oli myös, mainitsi Emeli tosta, että siellä pelattiin superfastia. Että vähän tempoa pienemmäksi nyt. Mm. Joo, just että Minettiä pystyvät vähän liikuttamaan kaveria ja rauhoittamaan sitä tempoa, niin silloin he pärjää. Joo. Se on totta, Sarteinen Sillanpää viihtyy tuossa kovassa tempossa. Kyllä. Hienosti ohitti siinä Sillanpää Minetin. Tässä rupeaa paineet kasvaa Minetti viesparilla. Nyt ei enää ole yhteen virheeseen enää varaa. No joo, periaatteessa. Merellä ei varmaan yhtäkään. Joo, mutta siellä käytiin keskustelua, että varmaan vielä sovittiin vähän taktiikkaa tähän palloon. Ja nyt ollaankin tiukas pallossa paikassa. Kyllä. 15.40 ja 3 eräpalloa Sarteinen Sillanpäälle. Ja se päättyy Minetin virheeseen. Mä luulen, että siitä jäi aika hyvä kiukku toiseen erään. Kyllä. Nämä usein kääntyy sitten, mutta ensimmäinen erä tosiaan siirrät Sarteinen Sillanpäälle 6-4 ja pikku breikille ja palataan toiseen erään. Mitä ajatuksia Mikko eka erästä? 6-4 meni Sarteinen Sillanpäälle. Mitä jäi mieleen? Hyvä peli ja vähän vaihtelevasti meni, että siinä oli tietyt hetket Viisellä ja Minetillä, mutta sitten sanotaanko, että kokemuksella tai rutiinilla Sarteinen Sillanpää sitten käänsivät erän lopulta kuitenkin itsellensä. Joo, se oli ehkä mun mielestä tasaisempi esitys, että näillä oli hetkensä, mutta sitten taas ailahteli peliin. Että nyt saada semmoinen solidi koko erä esitys, niin sitten on hyvät mahkut kyllä. Kyllä, joo, ei tuossa tarvi Minetin ja Viisen mitään ihmettekoja ruveta tekemään, vaan pitää sen pelin kasassa. Omat virheet pois. Lähtee niin kuin Emeli ohjeisti, että liikuttamaan Saanaa ja Ellaa, niin sitä kautta saavat niitä paikkoja, mistä pääsee ratkaisemaan. Et kyllä siellä varsinkin nähtiin tuossa muutamia hyviä ratkaisuja Minetiltä ekassa erässä, että sieltä pystytään ratkomaan palloa ja sitten kyllä todella hyvin. 30-15. Siinä Minetillä karkas palautus pitkäksi. Nyt oli vähän pidempi lobi ja sieltä tuli sitten Ella Sillanpäältä virhe.
Tasan 30. Ja oli hyvä pallo kyllä ja hyvin puolustivat. Viise ja Minetti, mutta... Sitten vähän lyhyt loppi jäi. Juu, siitä pääsi sitten rankaseen. No siellä aikaisemmassa kyllä oli Viiseltä taas todella hyvä haku sieltä. Joo, hän menee hyvin kyllä noiden iskujen perään, mitä menee takalasiin. Niin hän on riittävän pitkällä ja ajoissa tehtiin niihin lyödä hyvin. Nyt on paha. Joo, sai vielä kaivettua. Se lipsahti leveeksi ja 1-0 toisen erään alkuun Saartinen Sillanpää johtaa. Joo, nyt saivat hyvin pidettyä ton oman syöttövuoronsa. Jaha, sitten Minetti syöttämään ja nyt tärkeä toisen erään kannalta, että pääsevät hyvin tässä omassa syötössä vielä pitämään. Joo, ehdottomasti ja Minettikin on semmoinen fiilispelaaja, että hänestä näkee kyllä milloin niin sanotusti peli kulkee. Siellä oli, siinä oli niitä merkkejä. Joo, ja siinä pallossa se kulki. Hyvin sieltä levitettiin tippu ja just Chiquita tonne ja nousu ja keskellä tilaa pallo sinne. Wow. Siinä oli hieno pahada myöskin Viiseltä. Just oikeaan paikkaan keskellä. Nyt on melkoinen karnevaali täällä nyt menossa. Nyt ihan eri. Ja huomaatko ilmeen mikä on tällä hetkellä Martin? Ja tätähän tarvii. Sitten onnetkin vielä puoleen. Niin. Tätä se on. Se ruokkii, kun sä saat hyvät pallot siihen alle. Sitten tulee tämmöinen tilanne, niin se pomppii pallo sun. Sekin pyörähtää sitten. Niin, se menee. 1-1. Siinä verkon ja häkin kautta. Nyt siellä on kyllä melkoinen meininki Viise Minetti parilla. Ihan sama. Dominoivat tällä hetkellä peli. Joo. Nyt näyttää siltä, että he tekevät mitä he haluaa. Kyllä. Kyllä. Siinä upea stoppari ja vielä häkin kautta, niin ansaittu pinna, 0-30. Ei ole muuten ihan helppo lyönti toi. Ja sitten kun se momentum on siirtynyt, niin sitten rupeaa vastustajakin tulee jo helppoja virheitä, kun ei oikein mistään niin tule pinnoja heille. Kyllä. Aika monta pistettä peräkkäin. Joo, nyt on menty
5 minuuttia tahdissa nämä pallot. No sieltä otti. Sieltä saatiin sitten häkin kautta kavennus ja pinna pitkästä aikaa, 15.40. Oli hieno lyönti. Oli. Ja sieltä murto kaivettiin. Kyllä. Vahvaa on nyt Minetti 5 yhteispeli ansaitusti 2-1 johtoon. Kyllä, hyvällä pelillä ja nyt saivat sitä, että saivat liikutettua. Kuunnellaan, tuleeko sieltä valmentajaohjeita. Nyt mä veikkaan, ettei Emilia ainakaan vaadi, että mitään pitäisi muuttaa. Ei yksi vaan, vaan molemmat. Sielläkään Ella ja Saana kummemmin jutellut, että mitä nyt pitäisi tehdä. Että, mutta en mä usko, että sielläkään vielä mikään huoli on päällä tällä hetkellä. Että tietävät, mitä pitää tehdä ja millä tästä tullaan. Se on just näin, että heidän tuo perustekeminen se on niin tasasta, että näitä usein heitä vastaan. Jotkut voi muutaman keimin pelata sillä ylätasolla ja sitä kautta saa voitettuja keimejä, mutta harvat pystyy sitä kahta erää voittamaan. Ja yksi erää haastavaa, mutta se, että kyllä. Minetti ja Viisi on kyllä niin kova pari, että ne pystyy siihen. Joo, ja nimenomaan kun he pitävät ton tason tossa, missä ollaan, niin silloin he pystyy hallitsemaan tätä peliä. Ja just toikin Minetin paine on niin kova. Ella Sillanpää hyvä blokkaa, mutta kun riittävän kova tulee sinne jalkoihin, niin virheitä tulee. 30-0. No Mistakes on heidän Instagram-nimi, mutta kyllä välillä virheitä tulee myös Sillanpää sarteissa. 40-0. Kyllä. Olipa nätti. Joo, nyt miten hyvin liikuttivat toisen ensin tuonne laitaan eteen. Sieltä tuli paikkaamaan keskelle, että tulee pallo sinne, mutta käännettiinkin toiseen kulmaan. 3-1. Puhdas pito. Se oli vakuuttava. Paljon saa tehdä töitä, saa Saarteinen Sillanpää yhden pinnan eteen, mutta loppujen lopuksi 5 tuli virhe sieltä, mutta hyvin sai sinne lasin lyötyä, että vaikea paikka. Joo, kyllä nyt siitä aggressiivisuutta lisää sieltä, Ella löi pari kertaa tuosta keskeltäkin läpi, hyvin haettiin, mutta silti töitä joutuu tekemään. Mitä siitä komposta sanot? Se oli aivan mahtava. Ehkä pikkasen oli myöhässä tuohon palautukseen ja sieltä lasin kautta kuitenkin hyvin pääsi palloon, mutta jäi liian lyhyeksi. Tasa 15.
Siinäkin pikku kommunikaatio virhe vissi. Joo, ja sitten pieni hätäily ehkä siinä, että kumpi ottaa. Ja 15.30. Oho, harvinaista tällaista. Se oli kyllä. Siinä antoi Minetti helpo ja aika jäätävästi hän yleensä, mutta tässä on sekin, kun viisi hakee kaiken, niin siinä sitten yrittää vielä vähän pahempaa, kun normaalisti olisi riittänyt semmoinen kova peruslyönti, mutta kun viisi hakee ne, niin sitä kautta noita virheitä tulee. Se lipsahti leveksi. Siinä oli tosiaan jo murtopallo, mutta vielä on kaksi jäljellä, 30-40 tilanne. Joo, vähän siellä mittailee, tuli vähän syliin ehkä pallo, joutui kääntämään. Nyt ei pystynyt hakemaan tuota. Se oli niin hieno. Hyvin käänsi. Sai pidettyä tosi matalana ja ei tullut myöskään hyvää pomppua, niin kultainen piste. Kultasta. Hyvä nousu Saarteinen sillan päältä, se oli jo. Joo, sieltä tultiin. Melkein 4-1, mutta nyt se on 3-2 vaan. Pikku breikin kautta jatketaan. Takaisin Tampereelle Linna Kallioon. 3-2, Martina Minetti, Julia Vaise. Viise. Johtaa. Ja oma syöttö. Joo, tästä pitoni ovat lähempänä erävoittoa. Nyt sai hyvän mitan. Joo. Se oli hyvin suunnattu lyönti ja riittävän hiljan, ettei se enää takaseinästä pompannut. Niin. Toivottavasti nyt ei tuu sitä. Minetillä tuli pari huonoa keimiä silloin. Pelasi ihan hyvin muuten eka erään, mutta helpot virheet on ollut poissa, niin toivottavasti niitä ei nyt taas ala tulemaan, mutta 0-30 tilanne. Joku, tuleeko tässä tämä ilmiö monella, että kun olet pelaamassa johtoasetelmassa niin, tai johtoasemassa, niin sitten sieltä hyvä pomppu ja 4 murtopalloa. Hyvin käänti kyllä siinä Saarteinen. Kyllä, todella hieno. 0-40. Tämä oli nyt ohi keimi, mutta tämä pitää vaan unohtaa. Tilanne on hyvä kuitenkin, 3-3. Mutta nyt tässä taas kävi tämä sana, jolla on tykännyt tehdä, että nousee takaa ohi tai rinnalle tässä vaiheessa ja sitten oma syöttövuoro tähän. Ja mä epäilen, että sieltä tullaan aika aggressiivisella hyökkäyksellä nyt. Sieltä tultiin myös. Kyllä, siellä vastattiin. Hyvin liikkui siinä eteenpäin ja pääsi rohkeasti volleilla paineistaan. Ja kyllä sieltä sitten virheitä tulee, kun riittävä nopeasti. Siinä saatiin Ellalle pallo verkkopinnan alapuolelle ja viisi tuli vastaan. Ja siinäkin hyvin pelasi sinne maahan väliin. Kato, 0-30. Niin sanoitko, että rinnalle ja ohi vai mitä niin, sanoit? Niin, tässä oli justiin tähän. Ei, tässä tietysti tämä game ei ole kyllä ohi vielä. Sieltä lähes S taisi olla se syöttö. Harvinaista. 15.30.
harmittavasti leveäksi. Joutu vähän pyörähtämään käännöksessä siinä. Ja 30-30 tilanne. Sitten Ellala lipsahti tällä kertaa pitkäksi. Nyt kaksi murta palloa. Aalto olee peli kovasti nyt. Kyllä. Hyvin hakee viise. Uskomaton tämä viisille liike, kyllä. Sai paljon tehdä töitä siinä Sarteinen sillanpää pisteen eteen, mutta tuli lopulta. Ja kultainen pallo. Tässä olisi nyt paikka minetillä ja viisellä ottaa se murto tähän, minkä he tarttis, jos mielivät tämän erän voittaa. Harvinainen virhe, hän on viisellä blokannut käytännössä kaiken, kyllä, mutta nyt meni ohi. Oliko ehkä, että ei tullutkaan niin lujaa, mitä odotti. Näytti vähän siltä, että olisi odottanut lujempaa lyöntiä. Siitä, niin kuin sinä hyvin asiantuntijana tiesit, niin rinnalle ja ohi, vaikka oli 0-30 ja 30-40. Kyllä. Päästä. Kompositio. Sitten ollaanko askeleen tonne? Niin, just niin. Mutta, mitä helvettiä? Niin, voit päästä pysymään. Niin, helvettiä. Nyt se on vielä niin paljon päin, eikö? Niin, no. Niin, just niin. Sulla on vähän niin kuin menossa. Tämä on pitu hitaalla. Niin, mitä mä sinne menen? Koita päästä pysähtyä, silloin sä saat molemmat suunnat vielä. Nyt sä pystyt puolustamaan. Pitäis pystyä, mutta mä en ehkä tullu vittua kannuksi. Slow and low. Tulkitsin pientä turhautuneisuutta siellä. Joo, ja oliko siellä ehkä valmentajan ohjeista, että mitä mutta varmasti siellä on Eemeli katsonut sijoittumiset, missä kohtaa olisi hyvä olla. Nyt tärkeä game. Hyvä. Hyvä paine sieltä viiseltä. Ja 15-0. Joo, nyt on tärkeä game. Tässä Joo. Ei saisi murtoa antaa. Joo, voisin melkein sanoa, että jos tästä antaa murron, niin Ella ja Saana ottavat omansa sen jälkeen. Aika usein näin on käynyt, kyllä. Mahtava blokki. Kunnon paineistuksella sieltä saatiin aikaiseksi. Oli kyllä hieno pallo. Tuossa tuli kerran aikaisemmin jo viise tuohon verkolle. Pääsi lyömään matalampana siitä, mutta hyvin vielä sieltä Saana haki sen pallon. Ja tuohon ei enää voinut mitään. 40-0. Vaikka tuo oli onnekas, mutta se, että hyvällä paikalla oli. Oli hyvin siirto siihen napakiini verkkoon ja oli yritti läpsäyttää se varmaan tuon takaverkon yli, mutta se nyt meni verkkonahon kautta, mutta hyvin pelattu toi tilanne.
Kyllä, 4-4. Ja nyt se onnistui, mitä äsken jäi siihen verkkonauhan kautta. Mutta siinä oli niinku molemmilta hyvä paineistus, että ottivat verkon väkisellä oli käytännössä. Ja tuossa aikaisemmin tulikin takaa, Minetti tuli tuohon eteen jo, mutta käänsivät sieltä viiselle pallon, koska Minetti tuli niin aggressiivisesti tuohon verkkoon. 0-15. Hyvä. Hyvä suunta siinä saarteisen lyönnissä ja voima myöskin sille, ettei paljon sivulasista irronnut, niin virhe sitä kautta ja tasa 15. Vau, wow. Minetti naulas. Hyvä palloralli oli taas. Kyllä, siinä pelattiin jo sitä paikkaa ja sitten kun se paikka tuli, niin iskettiin. Se oli hyvä lyönti. Joo, nyt tuli niin matalaa tonne. Tasan 30. Melkoista painetta ja tykitystä Lanne tarjotaan siinä kyllä. On huikeeta, ei kyllä tekisi mieli itsekään olla tuolla paineessa. Tulee palloa semmoiset. En muista milloin Suomen kentillä tuommoista painetta on saarteinen sillanpää saanut. 30-40. Kaksi murta palloa. Nyt olisi paikka iskeä. Kyllä. Sieltä kaivettiin se murto. Kyllä. Nyt oli hyvin pelattu game heiltä. Oli todella ja todella hienoa peliä. Kyllä me näytetään, että jatketaan normaalia kaavaa, että käydään 3 erän taistelu taas. Todennäköistä tällä hetkellä. No. Ella ja Saana on ehkä siitä tällä hetkellä eri mieltä. Se voi olla. Going up.
and let's keep it up. Let's go. Let's go. First serve, first volley. Ja Minetin syötöillä jatketaan. Hyvä puolustamista oli siinä Minetti viisillä, mutta viime hetkillä haki rohkeita kääntöä sinne sivuhäkkiin. Ja tiukkaa taistelua on kyllä pisteistä. Aikamoisen. Huikeita blokkeja. Joo, siellä rävähti kohtuullisen kova vipora siltä. Mutta ei ollut millänsäkään. Hyvä ei. Blokki sieltä. Noin se Ilkka otetaan. Näköjään. Tasa 15. Vau, wow, uskomaton. Kaksi suoritusta peräkkäin, tippuva pallo sieltä takalasista, otti sen, sitten tuli tuonne kulmaan ja sieltä. Ja minkälaisen se palautuksen, ei vaan saanut peli, vaan ihan jäätävä tuohon keskelle kääntöjalkoihin. Nyt on Minetti liekeissä, 30-15. Ja sieltä joo. Toinen. Hieno. Hyvin käänsi. Joo, sieltä yllätti Sarteisen kyllä täysin. 40-15 ja 3 eräpalloa. Ensimmäinen selvitetty. Siinä oli täydellisen pituinen nosto ja jäi ihan seinän viereen ja sitä ei enää saanut Minetti peliin. 30-40. Anteeksi, 40-30. Siinä oli hyvä paikka Minetillä. Siinä oli paikka ratkaista jo ja lähti hyvin lyömään. Mutta oli kyllä liikkumassa siellä myös Ella hyvin eteenpäin, että en tiedä, olisiko se riittänyt, vaikka se olisi onnistunutkin, mutta... Joo. No nyt on pinna, iso pinna. Ja yleisö lähtee mukaan. Ella ja Marttiina päätti pelata kahdestaan tämän viimeisen pallon. Joo, ja tämmöistä pikku loppailua tuohon, että nyt ei olekaan niin aggressiivinen. Joo, jompikummi tuossa tekee liikkeen jossain vaiheessa, että nyt se taisi tulla. Viise. Kyllä, siinä Marttiina käänsi sinne vähän keskemmälle peliä ja sitten tuli viiselle paikka ja rokotus ja toinen erä pakettiin ja thrillerissä vielä kolmas erä jäljellä ja nyt käydään mainoksilla ja palataan kolmanteen erään. No niin, eli sitten ollaan menossa kohti kolmatta erää. 6-4, 4-6 erät ja viimeinen ratkaiseva
erä alkaa aivan tuota pikaa. Ja ollaan nähty tähän mennessä huikeita peliä ja mun mielestä ehdottomasti puolustamisen kautta, että on liikuttu hyvin, haettu sieltä palloa. Blokkipeli varsinkin ollut loistavaa. Ja nyt tuossa näkyy, kun aggressiivisuus lisääntynyt ja hyökkäykset noustu, niin niitä blokkauksia nähty huomattavasti enemmän vaan peli edetessä. Joo, ja mä sanoin, että Minetti on fiilispelaaja. Ja äsken tuossa erätauolla niin muutama sana vaihdettiin. Hän kysyi, että saisiko hän tähän musiikkia? Sitten mä kysyin, minkä tyyppistä? Jotain latinomusiikkia. Ja mähän siellä laulaa luraatin vähän. Haluatko antaa sen laulunäytteen tässä nyt? En, eikä hän halunnut myöskään kuunnella enää pidemmälle. Sanoit, että eiköhän tämä riittänyt, mutta siis hyvä fiilis päällä. Ehkä tämä on se pointti. Kyllä. Ja nyt kolmas erä. Kyllä. Saana Saarteinen aloittaa ratkaisevan kolmannen erä. Pitkiä on pallot ja duunia saa tehdä yhden pisteen eteen. Ja hyvin aaltoili. Välillä oltiin puolustamassa, hyökättiin, noustiin sieltä. Ja kun jouduttiin puolustusasetelmaan, niin sieltä noustiin takaisin verkkoon. Niin vaan Minetti ja Viisa sai ratkaistua tuo ensimmäisen pallon itselleen. Siinä otti huippupuolustuksen. Meidän siustaan, että nyt on Minetti kyllä löytänyt huippuvireen, mutta sitten se lipsahti, mutta on muuten pelannut kyllä todella hyvin. Tasa 15. Terävä on viisin rysty, mutta tällä kertaa pitkäksi menee. Ei ollut paljon pitkä. Hyvin sinne sai paineen rystypuolelle, riittävän matalan sinne ja virhe Ella sillan päältä, tasan 30. Joo, joutui venyttää myös vähän sivusta. Joo, kyllä se niin kuin jos joku käy treenaamassa pallokopasta lyömässä palloa ja saat lyödä niin kuin aina niiltä jaloilta, missä on mukavaa olla niitä lyöntiä, niin se on aika paljon helpompi se padelli silloin, kun sä joudut liikkeestä lyömään ne lyönnit sitten aina eri asennosta. Kyllä. 40-30. Harmittavasti verkko. Juuri näin. Eka keimi menee Saartenen sillan päälle. Kolmas erä 1-0. Mitenkäs päin se oli? Sä sanoit sillan pää Saartenen ja mä sanoin Minetti vies. Niin näin se taisi olla. Minä olen tällä hetkellä keimin päässä lähempänä voittoa. Mutta kolmas erä on vasta aluillaan. Joo, kyllä tässä tulee todennäköisesti tiukka vääntö. Toivottavasti tiebreakiin asti päästään, katsotaan. Nyt lähti terävästi. Joo, siinä on niin paljon tehoja, vaikka Ella tosiaan hyvä blokkaamaan, niin kyllä niistä vaan tulee vaikeita, kun on tarpeeksi tehoa takana.
Taas kun sai vähän enemmän tehoja, niin pitkäksi lipsahtaa heti. 30-0. Nyt oli just tää, kun oli se korkeampi loppi. Näitä on nähty. Joo, vähän jokaisessa joka pelissä on nähty. Joo. Et ei ollut pelkästään Junnu hötkyilyä, mitä se siinä ekassa pelissä, kun tuli näitä. Mutta. Nyt taitaa. Ei ratkennut. Mä ajattelin, että nyt lävähtää pihalle, mutta ei lähtenyt. Siinä ei nyt käytetty omia paikkoja ja Saana Saarteinen taas käytti. Eka paikka tuli ja heti. Ja tuo Saanallekin harvemmin tulee tänne paikkaan, mutta on käyttänyt noin aika hyvin. Juu. Pääsee tosta ja varsinkin kääntää tonne kulmaan. Crossina ton lyönnin, niin se on paha. Harmittava virhe siinä Minetillä. Joo, vaihtuvat puolia. Ja. Kaksi murtopalloa nyt. Saarteinen sillan päälle, 30-40. Hyvä paine siellä. Hyvin tulee viise katkomaan tuosta ja vielä rystyllä. Yleensä näitä nähdään enemmän kuin toisinpäin pelata, että B-ruutu katkoo, mutta nyt tuli viise hyvin katkaisemaan tuolta. Ja se on painava hänen rysty, että kannattaa kyllä käyttää sitä. Kyllä. Ja kultainen pinna. Ja hieno smässi siinä Minetillä ja ei ollut taas paljon pelivaraa. Hyvin melkein siihen takaseinään osui, mutta tällä kertaa se pomppasi just ennen sitä ja ei ehtinyt sillanpää reagoida. Sai kuitenkin mailan väliin, mutta lähti tonne sivuun. Joo, oli kyllä tosi vaikea paikka. Taisi osuman saada, että siitä jos olisi vielä saanut pallon kenttään, niin olisi ollut kyllä huikea suoritus. Tai 1-1. Kyllä. Tärkeä game. Minetti Viesellä. Oho. Sieltäkin löytyi virhe. Näähän on hakenut kyllä lähes kerran kerrasta. Joo, oli niin lähellä lasia nyt. Että. 15-0. Nyt on vähän tämmönen ohikeimi tällä toistaiseksi. Joo, nyt on tullut muutamat virheet tohon. 40-0. Joo, nyt pääsi paineistaan hyvin. Ja. Se oli vahva keimi Saarteinen sillan päältä. He ottivat omansa siinä aika peruspelillä. Joo.
Sitten onkin Minetin ja Viisen syöttövuoro. Joo, katsotaan kumpi ensimmäisen murronsa aikaiseksi. Se voi olla vahvoilla. Vai tuleeko niitä lainkaan? Sepä se. Katsotaan minkälaisia ohjeita Emeli. Try to be a little bit clever and wait this to come back here, play this one here, play to the obvious place. There's room. Mm-hmm. Just push. Don't need to make it. Exactly. Exactly. But angry Julia, happy angry man. Let's go. It's always angry happiness. The choice is depressed. That's not. Siellä Emeli tarjosi vähän verkkopeliin vinkkiä, että miten pelataan, katsotaan pystyvätkö toteuttamaan. Hyvä pituus siinä Marttinan lyönnissä. Tuolta nyt on muutama virhe tullut näissä. Ella Sillanpää tuota jalosta, kun on joutunut blokkaan. Sieltä lyödään. Kyllä siinä on tehoa takana, kun tuohon hän saa pallo. 30-0. Joo, se jäi liian helpoksi siihen verkon päälle. Joo, tuossa ei monta kertaa malttaa katsoa vaan minne lyö. Nyt lipsahti Viisen rystyvolleen pitkäksi ja tasan 30, tiukka paikka. Tuli häkistä sen verran hankala pomppu, että Ella Sillanpäältä tuli virhe ja tärkeä pinna 40-30. Hyvän paikkaan pelaat Minetti siinä. Sano Saarteinen oli just tullut verkolle, niin armottomasti sinne kun lähti vähän pakittaa, niin käytti sen pienen tilan, mikä sinne seinän väliin jäi. Joo, oli nostamassa loppia ja käänsi. Hieno suoritus. Ja ilmanmurtoja mennään. Ratkaisevaa kolmatta erää. 2-2 ja Sano Saarteinen syöttö. Hyvä puolustamista siinä Viise Minetti pari valjakolle ja 0-15. Hankala syöttö ja siitä Minettiltä palautusvirhe. Tasa 15. Pahasta rystypaikasta. Vielä pääsi ylhäältä kääntämään. Joo, se oli hyvä voimakkuus siinä ja suunta. Sopiva mitta. Olisi pitänyt päästä ennen takalasia ottamaan, mutta tuo on todella vaikea arvioida. Tätä
tämmönen vähän suvantovaihe nyt. Vähän tulee helppoja virheitä puolin jos toisin, tasan 30. Joo, tasaisissa merkeissä mennään tietysti. Ja sieltä pitkäksi ja kaksi murtopalloa. Nyt on kova paikka. Mutta tässä eletään tämän erän ratkaisupaikkoja, niin ehkä pientä hervostuneisuutta tuo sekin. Totta. Se lipsahti pitkäksi ja taas ollaan kultassa pisteessä. Kyllä tiukkaa ja tasaista vääntöä mennään. Selvittävät sen. Ensi onnekas verkkonauhan kautta ja sitten upea sijoitus sinne sivuhäkkiin. Joo, ja sekään ei sieltä häkistä pompannut mihinkään. Että siinä ei. Oli kyllä pari palloa semmoista, että ensimmäisen minetti vielä selvitti, mutta oli kyllä huikeeta. Kolmas erä, 2-3 tilanteessa. Julia viisi syöttää. Vau. Hieno. Fiksu ohitus siitä pehmeillä käsillä. Marttina Minetti ohitti siinä Saana Saarteisen. Ja tuli vielä vähän niin kuin pidätteli sitä lyöntiä, ettei ei näyttänyt heti minne kääntää. Taas tehokkaasti Minetti hyökkää sinne Siilanpään jalkoihin ja virhe sieltä, 30-0. Nämä on ollut tehokkaita lyöntejä nyt, kun Minetti on päässyt lyömään noita. Niin. Joo, ja lyö päin koko ajan ja hyvällä pituudella. Taas on paikka. Nyt suuntaisikin se tällä kertaa Saarteiselle ja se olikin väärä suunta. Siellä hyvin oli hereillä Saana. Ja tuli hyvin tänne verkolle ottamaan ja pääsi painamaan tuonne viisen jalkoihin. Hyvin pelasi siinä Ella Sillanpää. Löipä aggressiivisesti ton rystyn. Siinä hyvin ensin liikutti tällä sikitällä ja sitten keskelle auki väylä ja sieltä haki pinna tasan 30. Hyvä lyönti siinä Minetiltä. 40-30. Joo, ei häkeltynyt tuosta häkkiosumasta, vaan löi kyllä tosi hyvän lyön. Joo, ja vähän ehkä odotti Ella siellä toisenlaista lyöntiä tulevaksi. Riittävän kovat peruslyönnit, niin Saarteen sieltäkin tulee virheitä ja tasan 3. 3-3. Ollaanko me siellä tiebreakissa tämän erän lopussa? Siltähän tämä vaikuttaa toistaiseksi. Mutta ollaan menty hyvin tasaisesti. Ja!
Jälleen kerran hyvä rystyvolley sieltä viisiltä ja pinna siitä. Joo, tossa tulee just toi, kun Saana tulee tosta keskeltä hakee, nostaa siitä rystylä, viisen rystyleen, siellä on toi kulma aina. Joo, auki. Kiire, siinä on tosi kova kiire kyllä sen jälkeen. Hieno ohitus siinä, Marttiina Minetti. Minetti tekee vastaavan sieltä. Joo, siinä hyvin ne liikuttaa, että saa ne tilat ja käyttää ne sen jälkeen. Taas ja samanlainen. Vieläkö neljäs saadaan? 0-44 murtopallo. Nyt on etsikkoaika. Nyt eletään melko lailla ottelun ratkaisuhetkiä jopa. Joo, ihan oikein. Tuosta on niin monta hyvää lyöntiä lyönyt, niin pitää kokeilla kyllä. Kyllä. Mutta nyt tuli vastalääkettä. Hyvin liikutti siinä taas. Kyllä se. Saarteinen. Sen kun sua on pari kertaa viety itseä noin, niin se on kiva maksaa kalavelkoja. Joo. 30-40 vielä pitää kaksi selvittää. Nyt kyllä vähätti hella, että joo, siellä laitettiin oikein kunnolla painetta. Eka ei vielä riittänyt, mutta toinen sitten päin. Ja kultainen piste taas kerran. Kova nousu 0-40 tilanteesta. Mutta pitäisi vielä ratkaisevakin selvittää. Ei riitä, vaikka sieltä tähän nousee, jos tästä antaa. Sieltä se murto tuli. Ja suhteellisen helppoon virheeseen päättyi. Toi siinä näyttikin sitten jälkeen, että joutui vähän takanojaan, että olisi ehkä pitänyt ottaa askel taaksepäin. Voisi sanoa, että ansaittu murto. Kyllä. Tosi vahva keimi oli heiltä. Joo, siinä oli ne, kun otti 0-4, niin upela. Todella hyvät. Et ne oli kaikki pelattuja pisteitä. Oli aika identtisiä. Kyllä. Minet. Taisi löydä 2 ja 5 ja 1. Oma syöttövuoro tästä pitoon, niin ollaan keimin päässä voitosta. Kyllä. Nyt katsotaan, miten Minetti ja Viisen kantti kestää tässä kohtaa. Hyvä lyönti siitä Ella Sillanpäätä. Sanotaan näin, että Sillanpää Saarteinen on ollut aika monta kertaa tiukassa paikassa ja selvittäneet sen. Ja yleisemmin näiden murtojen perään, niin he on tullut aika vahvasti. Joo. Siitä hyvällä syötöllä tasoitus 15-15.
Siinä oli Minetti onni, että se olikin, se ei mennytkään sinne, minne hän yritti, koska muuten siellä olisi ollut Saana valmiina. Se ei mitään osunut hirveän hyvin siihen palloon. Mutta nyt se meni tyhjään paikkaan ja 30-15. Vau. Wow. Nyt pääsi hyvin kääntämään tuosta ensiksi B-ruutuun. Sieltä jäi vähän vajaaksi, niin sitten käänsikin A-han. Se oli kyllä hyvä. Hieno kompo, hyökkäyskompo. Tällä kertaa sai hyvin Ella vielä blokattua, mutta tuli kuitenkin niin hyvää iskupaikkaa. Kolme keimin palloa, 40-15. Paha on. Sinne jää. Se on nyt keimiä vaille. Kolme viisi. Saana Saarteinen syöttää ratkaiseva erä. Mutta ei ole vielä peli silti pelattu. Hieno lyönti sinne jää. Ja todella fiksu. Kyllä. Sieltä nyt tiukassa paikassa. Pire Ella sillan päältä ja 0.30. Joo, nyt on Ella ja Saana aika tiukassa paikassa jo. Että. Hienosti pelastaa hyvällä maltilla, niin kuin jaksovat niin kuin rakentaa, ja sitten kun tuli paikka, niin kunnon smash. Kyllä. Neljä matsipalloa. Tuossa hyvä lähellä oli, ettei Saana ehtinyt siihen. Mutta. Hyvin puolustaa. Kyllä. Kyllä. Mestarit on nyt vaihtunut. Kyllä. Martina Minetti, Julia Viise. Upea matsi. Kyllä. Ja erityisesti mä sanoisin, että huikean puolustamisen kautta. Viiseltä nähtiin todella hyvää liikettä, mutta sitten se paineistaminen kyllä, että onnistuvat, mitä tuolla Emilikin sanoi ohjetta, että liikuttaa, hidastaa, saivat liikutettua näitä ja sitten kyllä siellä Minetillä aika vahvalla kädellä lyötiin. No just näin. Mutta ansaitusti voisi sanoa, että ensimmäinen erä oli heille haastava, mutta sen jälkeen olivat pelin päällä. Kyllä. Ja nyt saadaankin. Mestarit haastatteluun. Congratulations, Julian Viise, Martina Minetti. What a great match. You had a first set a little bit difficult, and after that it looks like it's your game. What do you think about the game? Ella was, I think, well, both of them, first of all, were playing amazing, but I struggled a lot. Ella is, like, I can't understand how her lobs are always perfect, so I really struggled. I just pushed the ball back, and I think then Julia was just like saying, be confident and make her move a bit more, and I think that's what turn the game. I got her a little bit moving to the middle and then back to her side, and I feel like you got more comfortable because yeah, you got a lot of love. So we tried to make the strategy a little bit different, so we're actually able to make good decisions and not being under pressure all the time.
Yeah. Well, they play amazing, so also. Yeah, they are amazing always. Like, yes. It's kind of, if you want to win them, you have to play great. And you did this today. And I have to say, after second set, you wanted to dance. I was talking about here in the studio, when you have a good feeling and when you want to dance, I think now you are relaxed. Because you were playing steady all the time. And you, in the first set, you were struggling, but after that, it looks like you're both were playing great. We found the spirit that we needed, because I think we were a bit like quiet in the first set, and then Emily was saying to us whenever we went to the bench that angry happy Martina and angry Julia, because when we were like neutral, we were kind of like being down. I don't know, I feel like we needed the energy. That's what's actually keeping us relaxed, to get some sound out of the body to actually calm a little bit. And I have to say, Julia's backhand volley in the middle, you did so many points with that. It was like amazing. Because then I didn't have to rush after the, because the lob was always so good, and I didn't have to rush, because if they played low ball, then Julia was there killing it, so that really helped us. Great. We hope that we will see you, Julia, here again. Definitely. Yeah. You Finnish people are very nice. So I'm thinking about coming back as well. Okay. Talking about it, so yes. Congratulations. Thank you. Thanks. Thank you. Hieno uutinen, eli nähdään ilmeisesti Julia vielä uudelleenkin Finnish Padel Tourilla sitten. Kyllä, ja hyvin sieltä analysoivat myös omaa peliä, että miten saivat, niin kuin sanoin, että Minetillä alku oli vähän ongelmia siinä, mutta sitten kun saivat, ja myöskin antoi tunnustusta sitten pelikaverille, että kun otti siitä keskeltä niin hyvin, niin hänen ei tarvinnut kiirehtiä niissä. Niin. Kyllä, kyllä, ja hän oli tosi terävä niiden rystyvolleiden kanssa. Kyllä. Että kyllä sieltä löytyi niitä voitoavaimia sitten, että millä tässä pärjättiin. Hieno peli nähtiin kyllä naisilta, eikä yhtään pois Ellalta ja Saanalta tässä kohtaa, että hyvän pelin ja hyvän taistelun antoivat. Ja sitten palkintojen jako. First 7 seconds. 7 seconds to know if you love it or you hate it. 7 seconds of impulse, of prejudice. 7 freaking irrational seconds. I don't want to try to convince you. 7 seconds is enough. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cupra for Mentor, e-hybrid.